Pasma kärkeen, Leto kakkosena, Ylimäki kolmantena ja nelospaikalla Aatu Karvonen, pellolaiskuljettaja. Jaha, taidetaanpas tuolta taas, mennään vähän eri suuntaan ja katsotaan mitä se Pasma on kirjoittanut. Me ei kattee yhtään mitään, Sante on siinä. Minusta tuomariston puheenjohtaja käyttäytyy aggressiivisesti. Replikin kuuluttaja papereita täällä. Nyt on muuten. Niin jo. Tuo taisto on vähän taas semmonen kyseenalainen taisto. Monta kertaa tässä on vuosien varaan nähty, että kun on jatkopaikat selkeät ja kolmantena oleva auto on riittävän kaukana. Miksi lähdetään? Siinä äkkiä käy sillä tavalla, että menee molempien jatkopaikka. Tosin se ajokaavio, mä oon kerran eräässä kisassa kysynyt sillä tavalla, kun kuljettajasta tuli maaliin. Se oli välieriä. Kysynyt, montako jatkaa. 10 kuljettajasta 6 ties. Lähdön jälkeen ajokaavio. Se vähän niin kuin puoltaa sitä, että miksi noita selviä tilanteita lähdetään riskeeraamaan. Letoffi siis nousi kärkeen ja tällä hetkellä Pasma sieltä pystyy pitämään tuon paikkansa, eli ei siinä hirveästi kannata enää Prinsessa Russeen uneen niin tuudittautua, nimittäin siellä hyvin äkkiä Taavi tulee Ylimäki takaa ja se on sen jälkeen peli pelattu. Kyllä Aatu Karvosakin kyytiä on niin paljon, että tuossa... No niin, ja nyt Ylimäki nousee siihen tallas keskimmäiselle ja ottaa uudestaan. Letoffi, meneekö tuossa sitten, tässä vaiheessa, niin meneekö Pasma ulos? 40 Letoffi ja Pasma sieltä tuli kuitenkin sitten